Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Yksi vivakka pitää sisältä johtopaikkaa. Laukka numerolle kaksi Karkki Rolls. Rinnalta edelle kuitenkin kolme Hepuliina. Hyvin kiihtyy myös se viisi Valeriana, mutta kampeaa nyt hieman ulospäin, kun mennään ensimmäiseen karteeseen ja ajelee siellä keskiradoilla. Johtavan takana siis yksi vivakka ja kolmantena nyt kahdeksan Valkia. Viisi Valeriana pääsee laskeutumaan toiselle radalle nyt ja etenee ensimmäisenä. Sisällä sitten kuusi Villikimma, kahdeksan Valkia vaihtaa toiselle ja viisi Valeriana sitten voimalla numeron kolme Hepuliina kimppuun hakemaan johtopaikkaa ja riistää sen itselleen, kun ollaan ensimmäisen kerran takasuoralla. Samalla Valeriana kellottelee avaus puolikkaan väliajaksi 28.3. Kolme Hepuliina seuraa. Yksi vivakka sisärataa kolmantena, sisälle neljänneksi palannut kahdeksan Valkia. Toista rataa vetää ensimmäisenä kymmenen Siirin Liisi. Viidentenä sisällä kuusi Villikimma ja toista rataa toisena Siirin Liisin puserossa neljä Varma Vilima. Hylätään kaksi Karkki Rolls, Tuomo Ajanperän psyy, alun pitkä laukka numeron kaksi, juoksu on hylätty. Valeriana numero 5 ja Niko Jokelan ohjastama Tamma on meno päällä, johtaa 10 metriä muita kun kaarutaan etu suoralle. Kolme Hepuliina on lähimpänä, sitten sisärataa kolmantena yksi vivakka, neljäntenä kahdeksan Valkia ja viidentenä kuusi Villikimma. 1000 metrin väliaika on 26.8. Väli 500 mentiin 2.4 kyytä ja viimeinen kierros käyntiin. Toista rataa vetää siinä vivakan ulkopuolella 10 Siirin Liisi ja sen takana 4 Varma Vilina. Varma Vilima. Kärkihevonen 5 Valeriana on mennyt kuitenkin jo tallikarteeseen 8,5 metriä matkaa maaliin. Ero tällä hetkellä toisena tulevaan kolmoseen Hepuliina on semmoinen reilut 10 metriä. Yksi vivakka sen tuntumassa, sitten toista 10 Siirin Liisi, sen taakse vaihtanut 8 Valkia, kun 4 Varmaa Vilimaa ei toisella radalla pitänyt asemiaan. 6 Villikimma sen etupuolella sisärataa. Valeriana Niko Jokela kellottelee takasuoralla kolmannen väliajan lukemiin 24.8. Alkaako askel painaa, sillä muut lähestyvät. Kolme Hepuliina on nyt noussut toiselle kuin viimeiset 500 metriä käyntiin. 10 Siirin Liisi sen tuntumassa. Yksi vivakka etenee näin johtavan tuntumaan. 8 Valkia on myös mukana tässä kärkiviisikossa, joka tällä hetkellä näyttäisi ratkaisevan finaalipaikkojen kohtalon. 6 Villikimma, 4 Varma Vilima jääneet kärjestä parikymmentä metriä. 300 metriä maaliin viisi Valeriana kestää kärjessä. Toista rataa kolme Hepuliina on tippunut nyt rinnalta. Sen on kiertänyt 10 Siirin Liisi, joka kärkihevosen ulkopuolelle. Kolmatta kirii vahvasti 8 Valkia. Toiselle vaihtaa yksi vivakka. Nyt viisi Valeriana kangistuu. Sitä haastamaan finaalipaikasta kolme Hepuliina. Voitosta puolestaan tiukimmin taistelevat 8 Valkia, joka jyrää kärkeen sisäpuolellaan 10 Siirin Liisi. Se on kakkosena kolmanneksi yksi vivakka. 8 Valkia. ...29,8 viimeiset 500 metriä, 10 minuuttia aikaa lähdön kaksi esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan 8 Valkia, Tapio Perttunen ajalla 27,2. Näin on Tamma Cupin karsinat saatu vauhtiin. Ensimmäisessä karsinassa kylmäveri Tammoille. Vahvin oli 8 Valkia. Tiina Eskonen ja Teija Pirhonen laukaalta omistavat. Teija Pirhonen myöskin valmentaja ja Tapio Perttunen puolestaan ohjasti voiton.
Voitto olla 27-2. Valkean kauden kolmas onnistuminen. Onnittelut. Keskiviikon hevoslähdöt alkavat Tapio Perttusen ja Valkian juhlilla. Ensin neljäs sisällä ja sitten rupesi tapahtuu hyviä asioita. Kerro teidän juoksun kulusta. No joo, että tämä on vähän semmoinen erikoinen hevonen, että ei mielellään toista rataakaan siinä johtavarina halua ajaa. Että mä voin pikkusen kampeilla, niin oli vähän pakotettu kiejaamaan sinä sisäraalla alussa, kun ei luken selkää eessä. Ja sitten päästiin kuitenkin tuossa hyvin päästiin etenemään. Tuossa takasuoralla alussa pääsin nousemaan sitten niin kuin toiselle. Ja siitä päästiin sitten aika hyvällä vauhdilla menemään, tai tässä etusuoralla päästiin, tai tuossa kurvissa, niin päästiin sitten aika mukavasti menemään eteenpäin ja sai Hannusta tosi hyvää vetoapua aivan loppusuoran alkuun. No voidaan hevosesta tulkita, että virtaa taisi riittää tai jäädä. No kyllä tämä on semmoinen vähän, kyllä tämä on oikein hyvä tuossa tartissa ojaa, mutta se voi vähän olla, nähdään vähän, voiko sanoa näkyjä tuossa toisella kolmalla raalla, silloin voi hieman kampeilla, mutta sisällä ja toisella raalla selässä oikein hyvä ajaa. Se alkoi Tapsa päivän vallan mainiosti. Jatka samaan malliin. Lämpimät onnittelut. Kiitos paljon. Yritetään. Kiitos. Keski-Suomesta tulee Tamma Cupin ensimmäisen karsinnan lähdön yksi voittaja Valkia tässä Tapio Perttusen ohjastama. Tamma vielä kunnia kierroksella.